Arvoisa puheenjohtaja, minun ei tarvitse maalailla, minulla on PowerPointti. Tässä on samasta tila- ja asuntojaoston kokouksesta muutama kuukausi sitten 2 ARA-lainahakemusta, valtion sosiaalisesti tukeman asuntorahoituksen lainahakemusta, joista toinen on Espoon Asunnot Oy kilometrin etäisyydelle tulevasta raideliikenneasemasta, moderni, hyvätasoinen vuokratalo. Kustannus noin 12,5 euroa neliö pääomitettuna rakennuksen elinkaarelle. Espoon Asunnot aikoo periä 13 euroa neliö. Pientä voittoa, jotta voidaan itse maksaa. Kaupungin tukeahan ei tule, me voidaan itse maksaa uustuotanto. Avara, nykyisin kiinteistösijoittajien omistama entinen keskisuurten kuntien vuokrataloyhtiö. Samantyyppinen talo noin kilometrin etäisyydelle raideliikenneasemasta. Samanlainen kustannusrakenne, vajaa 13 euroa neliö. Aiotaan periä vuokraa 17,2 euroa neliö keskimäärin. Että näin sitä hilloa siellä tehdään valtion rahoilla, meidän verorahoillamme asumistuen kautta. Ja perussuomalaiset ovat linjanneet tämän asian niin, että me haluamme lähettää sen poliittisen viestin, että me haluamme muutoksen tähän asiaan. Me haluamme, että Espoon asuntojen tuotantoa lisätään voimakkaasti. Se on hieno yhtiö. Espoolla on avaimet lisätä kaupungissa kohtuuhintaista asuntotuotantoa ja asumismahdollisuuksia ilman mitään kuntaliitoksia tai metropolihallintojärjestelyjä. Tämä on vain meidän poliittisesta tahdosta kiinni. Siksi esitän tässä lisäysesityksenä 2, että Espoon Asunnot Oy tuotantoon sisällytetään myös osaomistusasuntoja, koska samalla vuokran hinnalla asukkaat voivat maksaa myös omakseen tuossa järjestelmässä nämä asunnot. Meillä on myös eduskuntaviisaudessaan, ja varmaan niitä lakeja on ollut joku paikalla olevakin valtuutettu eduskunnassa aikanaan säätämässä, säätänyt lait vuokra-asuntojen omaksi lunastamisesta. ARA-rahoitetussa taloissa asuvilla on mahdollisuus lunastaa omakseen asuntonsa kohtuulliseen aravahintaan, alkuperäiseen rakennushintaan tarkistettuna indeksillä. Paitsi, että tämä on tehty mahdottomaksi sitä kautta, että ei ole osakkeita mitä lunastaa. Kaikki toimijat, niin Espoon Asunnot kuin nämä niin sanotut yleisölliset toimijat, ovat viisaudessaan fuusioineet nämä kiinteistöt suoraan emoyhtiöön ja sitä kautta mitätöineet tämän eduskunnan tahdon asukkaiden vuokra-asunnon omaksi lunastamismahdollisuudesta. Esitän, että Espoon asunnoissa pannaan toimeen järjestelmä, jossa tätä lain suomaa oikeutta asukkaat voivat käyttää. Espoon Asunnot voi aivan hyvin toteuttaa ilman kaupungilta saatavaa enempää rahallista tukea 500 asuntoa vuodessa. Kyseessä on vain siitä, että tontteja on annettava. Nyt nämä tontit menevät näille yleishyödyllisille rakennuttajille, jotka kaiken lisäksi panttaavat niitä painostaessaan valtiota lyhentämään aravarajoitettujen vuokratalojen rajoitusaikoja puoleen nykyisestä 40 vuodesta ja ilmeisen menestyksekkäästi. Esitän, että Espoon asuntojen tavoite on 500 asuntoa vuodessa. Valtuutettu Konttas jaa, valtuutettu Kilpi ei. Ledamot Konttas jaa, ledamot Kilpi nej. Äänestys alkaa. Omröstningen börjar. Pyydän hiljaisuutta valtuustosaliin. Äänestys päättyy. Omröstningen avslutad. Tässä äänestyksessä valtuutettu Kilven ehdotus voitti. Vid denna omröstning har ledamot Kilpis förslag vunnit.